Elikäs tänään pitäisi piskellä tämmöistä aihetta. Katsotaan, jos mä saan. Joo, mä näin sitä. Miten tehtyä oikein? Ei. Ei. Elikkä näkyykö teille tämä ongelma kotona? No, ei kokonaan. Okei. Joo, nyt mä näin. Joo. Mutta YouTube-kanavalle on erilaisen linkki. Mutta okei, se. Koska siellä oli materiali linkki. Jos if you click tulee erilaisia dokumentti. Joo, mun mielestä kyllä. Okei, teille ei näy toi mun dia ollenkaan. Ja mä en tiedä, miksei se näy. Saisinkohan mä sen? Joo, se näy nyt. Joo, mutta mulla pitäisi näkyä tää chatti ja sitten erikseen dia. Mutta oho. Se ei nyt jostain syystä toimi. Okei. Okay. No sitten mitä me tehdään, niin käydään tätä mun diaa lävitse. Elikkä tänään tarkoituksena on puhua. Tänään puhutaan kotona olevista ongelmista, mitä kaikkea voi sattua, mitä kaikkea voi tapahtua, kun olet kotona. Okei. Okay. Ja miten ottaa yhteyttä. Näin. Tässä on sanoja liittyen kodin ongelmiin. Voisitko, Ramkumar, vaikka lukea ensimmäisen rivin? Ensimmäisen, okei, okay, rivin, okei. Okay. Ja ensimmäinen sana, ja koko rivin. Koko rivin. Okei, okay, okei. Okay. Se on putki, remontti, putki, katto, vesivahinko, isännöitsijä. Isännöitsijä. Joo, isännöitsijä. Sitten Abi, voisitko lukea seuraavan rivin? Missä? Voisitko lukea tämän rivin? Joo. Kiitos. Anna, vuotan viimari olla tukoissa. Joo, ja mennä tukkoon. Joo. Joo. Sitten Sofia, voisitko lukea seuraavan rivin, eli tämän? Huoltoyhtiö,
sulake, palo hälytin, varas hälytin jumissa. Joo. Ja Dima, joo. Voitko lukea seuraavan rivin? Joo, voin. Ei toimi, vika, oikosulku, laminaatti, maali. Joo. Entäs Irina? Voitko lukea seuraavan rivin? Toiseksi viimeisen. Tämän. Materiaali, korjata, vaihtaa ja kierrellinen. Tao, voisitko lukea viimeisen rivin? Joo. Yleisavain, tapetti, batteri, lämmitä, kaasu. Joo. Tunnistatteko nämä sanat? Ovatko ne tuttuja? Joo, paljon. Ei kaikki. Joo, ei kaikki, joo. Okei. Okay. Kaikki. Voisiko joku selittää sanat? Tämä on putkiremontti. Joo, jos vesiputki tai muuta putki on rikki, me soitamme huoltomiehen. Ja hän korjata putkin. Joo. Se on putkiremontti. Joo. Mm-hmm. Ja putki on se, missä virtaa vesi. Joo. Okei. Okay. Mm-hmm. Sitten katto. Katto on helppo. Se on huoneen ylhäällä ylhäällä kuori, onko? Joo, kodin joo. Ylhäällä. Englanniksi roof. Joo, roof, joo, kiitos. Joo. Sitten voisiko joku muu selittää vesivahingon? Okay. Ei, niin Rammar menee todella hyvin. Voit jatkaa. Miten selität vesivahingon? Minulla on vesivahingo, kun angliemia vesivahingo. Se on paljon веса он катоса он селоса. Paljon vettä huoneessa. Paljon vettä. Water damage. Okay. Tai vesivahinko, se on kuin vesiputki on rikki esimerkiksi. Joo, jos vesiputki on rikki, niin tulee vesivahinko. Sitten isännöitsijä. Tämä on uusi sana minulle. Joo. Ihminen. Onko se ihminen, joka hoitaa, onko se asuntojen asioita, joo. Joka vastuussa asukkaiden onko asioita? Joo, asioista. Aivan oikein. Joo. Onko sama talon mies?
Talonmies tekee ne asiat, isännöitsijä on vastuussa, että ne tulee tehdyksi. Okay. Kiitos. Onko isännöitsijä kuin pomo, tämä talo? Joo. Talojen pomo, okei. Okay. Oh, okei. Okay. Talon mies pomo. Okei. Okay. Okei. Okay. Joo. Sitten. Entäs Hana? Tämä on se, mistä vessa tipuu. Joo. Vettä. Vuotaa. Jos Hanna on rikki, vessa vuotaa. Joo. Tai putket vuotavat. Putket vuotavat vettä. Viemäri. Viemäri on paikka tai putki, jolla likainen vettä pois, menee pois. Joo. Viemäristä likainen vesi menee pois. Aivan oikein. Entä jos olla tukossa, jos jokin on tukossa? Vese ei liiku. Joo. Jumissa. Okay. Olla tukossa, olla jumissa. Aivan oikein. Mitä eroa olla lukossa ja olla lukissa? Anteeksi? Onko se sama kuin olla lukissa? Lukossa. Lukossa olisi jotain sellaista, mikä avataan avaimella. Tarkoituksella lukossa. Tukossa, niin se menee tukkoon. Menee hiuksia tai menee muita aineita. Ja se pitää avata jotenkin muuten. Lukossa saa auki avaimella. Selvä. Ja mennä tukkoon. Minä vähän sitä jo sanoin. Kun roska menee putkiin. Joo. Kun roska menee putkiin. Aivan oikein. Huoltoyhtiö. Onko se yritys, joka huoltaa koko systeemi, putkisysteemi? Joo. Huoltoyhtiö, yritys, joka huoltaa talon asioita. Sitten sulake. Se on sähkö. Asia. Sähkölaite onko device. Jos sulake palaa, niin lamput menevät pimeiksi. Jos sulake palaa, sähkö ei toimi. Joo, okei. Okay, joo. Correct. Jos sulake menee rikki, sähkö ei tule ja sähkö ei toimi. Okei. Okay. Joo. Ei, se ei rikki, se on, miten sana suomeksi? Se ei rikki, se on... Mikä meni raja? Okei, sulake. Putki voisi välttää. Sulake palaa. Ei mene varsinaisesti rikki. Entä palohälytin? Joo. Se, tämä laite soittaa, kun tulipalo, kun savun tulee huoneessa. Joo. Palohälytin. Reagoi savuun ja
alkaa pitämään ääntä ja viesti menee palokunnalle. Entäs paras hälytin? Aha, okei. Jos varas avaa oven tätä aika varas hälytin soittaa. Joo. Varas hälytin. Jos varas avaa oven tai ikkunan, se alkaa soida. Ja tieto menee yleensä vartijalle. Vartijalle. Ei palokunnalle, vaan vartijalle. Joo. Sitten jumissa. Sanoit, että pysyy sama paikalla pitkästä aikaa. Joo, jumissa. Pysyy pitkän aikaa vain paikoillaan. Ei aukea. Eikä liiku. Aivan oikein. Sitten ei toimi. Varmaan aika helppo. Ei. Ei voi olla käytössä. Joo, ei voi olla käytössä. Doesn't work. Sitten vika. Joka ongelma. Joo, ongelma. Oikosulku. Sähkön ongelma. Joo, sähkön ongelma. Oikosulku. Laminaatti. Lattian materiaali. Joo. Tietynlainen lattian materiaali. Maali. Se voi erilainen väri. Voi olla eri värinen. Maalataan seinät. Ja maalataan seinät. Maalataan seinät. Ja. Maali paint englanniksi. Sitten materiaali. No, mitä jos voit tehdä jotakin. Joo. Jotakin, mistä voi tehdä jotakin. Kyllä. So material. Korjata. Miten sanoin? Tuoda kunnon. Parantaa jotain. Joo. Kyllä. Tehdään paremmaksi. Onko se viastaa? Joo. Tehdä paremmaksi. Poistaa vikkoa. Kyllä. Sitten vaihtaa. Jos jotain ei toimi, sinun täytyy vaihtaa sen. Joo. Elikkä vaihdetaan change. Kyllä. Kiireellinen. Tarvitset tehdä nopeasti. Joo. Pitää tehdä nopeasti. Kyllä. Palvelu. Palvelu on palvelu. Palvelu on palvelu. Joku tehdä jotain toiselle. Joo. Tehdä jotain toiselle.
service, oikein. Entäs yleisavain? Yksi avain, joka voin käyttää monille oville. Joo, yksi avain, joka toimii kaikkiin oviin. Tapetti. Seinän materiaali. Seinän materiaali. Seinän paperin materiaali. Joo. Paperinen materiaali. Kyllä. Patteri. On kuin akku, mutta akku me voimme tallentaa. Batteri, ei? Tai batteri, se on kuin lämmin tuo batterista. Joo, tässä puhutaan siitä lämmittävästä batterista, mikä on huoneissa. Joo, nyt ymmärrän. Elikkä batteri lämmittää huoneen. Joo. Voi olla sähköbatteri tai... Mitä muuta? Öljypatteri, onko se? Kyllä. Lämmetä. Lämmetä. Nostaa sen lämpötilaa. Joo. Sitten kaasu. Kaasu on. On aihe. Aine. On, joo, polttoaine. Polttoaine, joo. Joo, gas. Joo, gas. Joo. Sitten. Mitä sanot huoltomiehelle? Jos huoltomies sanoo huoltofirma pikaapu, mitä sinä vastaat? Ei. Hei. Huoltomies vastaa hei. Mitä sinä sanot? Minulla on ongelma. Minulla on ongelma, kyllä. Kotona, ehkä. Kotona. Esimerkiksi mun putki menee rikki, esimerkiksi. Joo, mun putki meni rikki. Joo. Vesihana on rikki. Tai vesihana meni rikki, batteri meni rikki. Rikki. Mennään rikki. Joo. Voi olla moni esimerkkin. Joo. Ja. Huoltomies vastaa, ahaa, mä tulen katsomaan. Mitä sinä sanot? Kiitos. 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 Mennään. Milloin sä voit tulla tässä kotona? Tänne. Joo, tänne. Tänne tai tänne kotiin. Toimii. Tai tässä me voimme kertoa osoitteen. Joo. Kertoa osoitteen. Joo. Selvä. Mihin aikaan olet kotona? Okei. Kuudelta. Joo. Kolmelta. Päivällä on kolme. Joo. Voi lisätä päivällä. Okay. Miten muuten voi sanoa? Minä olen kotona koko päivä tänään. Olemme kotona koko päivän, kyllä. Seitsemän asti. Olemme kotona
7 asti. Asti. Okay. Vielä minä ei ole kotona tänään, mutta sinä voit käyttää yhteisavain. Tänään, mutta... Onko tämä asia Suomessa? Joo. Mutta se olisi kalliimpi. Kyllä. Sitten selvä. Tulen sitten. Kiitos soitosta. Mitä sinä sanot? Kiitos. Ja varmaan hei hei. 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 Sitten on skenaarioita, scenarios, joten asunto on kylmä. Muita. Käydään ne. Elikkä. Asunto on kylmä. Mitä sanot isännöitsijälle, kun soitat? Sinä soitat isännöitsijälle. Mitä sinä sanot? Batteri ei toimi. Joo. Joo. Mikä on vikana? Batteri ei toimi. Kun soitat, nyt sinä puhut puhelussa, niin mitä sanot ensimmäiseksi? Ei, minä olen. Ei, minä olen. Oma nimi. Entä sitten? Meillä on ongelma kotona. Joo. Mun kotin numero on 40. Sitten tulee kadun osoite. Kadun osoite. Esimerkiksi me asumme Matinkula 2. Joo. Mattin kyllä kahdessa. Ehkä hän kysyy mun meidän tunnus, okei, okay, identity, like the... Joo. Joo. Ehkä tähän pitäisi vielä lisätä jotakin. Hei, minä olen Elio. Meillä on ongelma kotona. Mitä voisit lisätä? Kotiin lämpötila on sama kuin ulkona, batteri ei toimi. Joo. Itse me ei voimme tehdä mitään. Itse voi tehdä mitään. Varmaan. Voisitko katsoa, mitä on ongelma? Voisitko tulla katsomaan? Mikä on ongelma? Numero 40 asumme Matin kylä 2. Joo. Näyttää hyvältä. Tässä on varmaan sama tilanne. Elikkä tuo batteri ei toimi ja lämpötila on sama kuin ulkona. On todella kylmä. Batteri ei toimi. Emme itse voi tehdä mitään. Voitko tulla katsomaan, mikä on ongelma? Mun kodin numero on 40. Asumme Matin kylä 2. Varmaan kiitos. Joo. Se oli myös tämä. Tämä oli sama ongelma. Entäs tässä? Mikä on vikana? Vesihan tippui. Joo. Tippuu. Miten muuten sen voi sanoa?
Meni rikki. Mennyt rikki. Vesi ihanaa vuotaa. Tai vesi ihanaa vuotaa. Kyllä. Sitten taas, jos joku, sun pitää jättää viesti. Mitä sanot? Minun vesihana on mennyt rikki. Joo. Ja voisitko tulla katsomaan sen mahdollisemmin pian? Kiitos. Ja. Minun vesihana on mennyt rikki. Ehkä tässä voisi sanoa sen, että se osoitte missä. Vesihana vuotaa. Joo, ja voi sanoa osoitteen. Asun osoitteessa. No vaikka Hämeenkatu 2. Voisiko tulla katsomaan sen mahdollisimman pian? Kiitos. Joo. Voisiko joku lukea ensimmäisen näistä lauseista? Joo. Mä voin. Sama auto aina vieras paikalla. Joo. Ja joku toinen tämän toisen. Mä voin, jos jos muut henkilö ei halua. Joo. Lue vain. Autoja pysäköidään kiellettyihin paikkoihin. Joo. Okei. Vieras paikka. Mikä on vieras paikka? Joo, okei. Vieras paikalla aina joku pysäköi auton. Joo. No mitä tarkoittaa vieras paikka, jos asunnossa on vieras paikka? Vieras paikka, se on seuraava paikka. Ei tuttu. Ei ole tuttu, okei. Okay. Vieras paikka on autopaikka, joka on varattu vieraille, jotka käyvät talossa. Elikkä... vieraille. Siinä. Siinä ei saa pysäköidä talon asukkaat. Se on varattu vain vieraille. Joo. No jos puhutaan tuosta ensimmäisestä. Sinun pitää soittaa ja kertoa, että sama auto on aina vieras paikalla. Mitä sanot? Moi. Moi. Mä asun missä mä asun? Pesovan kadulla. Millä kadulla? Pesovan kadulla? Ei, Tesoman. Se on Tampereella. Tesoman. Nonni. Kiitos. Kadulla 2.
Meillä on meillä vieras paikalla sama auto aina seisso. Tai on aina. Aina sama auto siis. Ei. Aina sama auto. Joo. On aina sama auto. Vieras paikalla seisoo sama auto. Jo pitkä aikaa. Joo. Me miten ei, muuten sen voisi sanoa? Me emme tiedä kenen auto. Ja pystyy ratkaista tämä ongelma, koska paikka on aina ei vapaa. Joo. Voisiko jotenkin muuten kertoa, vieras paikalla on aina sama auto? Joo, voimme kertoa esimerkiksi viimeisen kaksi päivän ajalta. Mm. Mä katsoin, että sama auto pysäköi. On pysäköinyt. Joo, pysäköinyt meidän vieraspaikalla. Meidän asunnon, joo, okei, vieras paikalla. Voitko auttaa minua? Voitko auttaa? Myös vieras paikka ei ole koskaan vapaa. Joo, koskaan vapaa. Okay. Sitten autoja pysäköidään kiellettyihin paikkoihin. Miten sanot? Laitaan hei. Autoja. Meillä oli sama asia. Ja me tiedämme, kenen auto. Me menemme naapurille ja kysyä autosta. Ja tee vaihtopaikka. Nopeasti. Joo. Joskus voi ottaa yhteyttä, jos tietää, joo, kenen auto, niin hänelle voi käydä sanomassa. Sekin auttaa. Mutta jos ei tiedä, tai tapahtuu paljon, niin silloin yhteyttä isännöitsijälle. Joo. Ja nyt jos joudutte soittamaan isännöitsijälle, mitä te sanotte? Okay. Meillä on varattu paikka parkkipaikalla, mutta viimeinen aika, joka naapuri aina käytä meidän paikkaa. Minä en tiedä, kuka hän on. Ja voitko auttaa? Joo. Okei. Onpas näitä vielä paljon. Sitten. Häirintä. Voisiko joku lukea? Voinko minä? Koira haukku. Joku käy suihkussa keskellä yötä. Naapurissa kuunnellaan musiikkia. Mitä teet? Meillä meidän talossa, rivitalossa, oli ongelma, kun naapurin koira haukkuu, kun naapurit menevät pois. Ja me keskustelu tämä ongelma Facebookin chatissa, kodin chatissa.
Sitten toiset naapurit kirjoittavat kirje koiran omistajalle. Ja he kirjoittavat, että jos ongelmaa ei ole pois, he kirjoittavat kirjeä isännöitsijälle. Isännöitsijälle. Kyllä. Tämä toimii hyvin. Niin. Kirjeeseen voisi laittaa hei naapuri. Koirasi haukkuu. Terveisin naapuri. Näin. Jos pitää tehdä kirje, kun joku käy suihkussa keskellä yötä, niin mitä sanot? Hei naapuri, hei naapuri, mä luulen, että sä käyt suikussa keskellä yötä, se häiritsee minua. Minua? Se häiritsee minua. Jos mä herään yöllä, mä en voi mennä nukkumaan taas. Mä en voi nukahtaa uudestaan. Nukahtaa uudestaan. Okei. Taas. How to say can you take care? Miten sanoa? Voisitko? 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 Huolto. Caring. Hoitaa. Tämä tilanteessa. Tämän tilanteen. That's it. Siinä kaikki. Voisitko hoitaa itsestäsi oikeassa ajoissa? No esimerkiksi käydä suihkussa. Oikeaan aikaan. Ystävällisesti. Oikeaan aikaan. Tai olla hiljaisempi. Joo. Meidän aika alkaa loppumaan. Ihanaa, että olitte täällä. Himaran sivuilta löytyy nämä loput. Kannattaa käydä katsomassa. Ne on hyvät diat. Ja kiitos erittäin paljon kaikille. Kiitos opettaja. Se auttaa. Kiitos teillekin. Kiitos. Kiitos. Moikka. Moi moi. Moikka. Kuuluuko? No moi.
Tervetuloa!